Ciao, meikäläinen on tosiaan, ja tervetuloa uuden videon pariin. Onks mä ainoa, jonka mielestä toi vaikuttaa lievästi siltä, että hän on häkkäri. Mutta tervetuloa uuden videon pariin. Mä just muuten... Vittu, on tyhmä. Mä just osoitin näyttöä ja näytin teille toi. Mutta siis mä tarkoitan sitten chattia, mikä siinä oli alussa. En tiedä, miksi olen näin tyhmä. Please don't kill me. I'm too stupid to be dead. That does not make sense. Meillä on paremmat tavarat kuin tuolla. Itse ei. Periaatteessa me oltaisiin aika tasoissa, jos me tapeltais. Mutta tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me tosissaan ajattelin pelata vähän Hunger Gamesia taas. Ja viime videon, niin kuin, kun mä tulin tän nyt, kun mä katoin sitä, että niin kuin, mitä siinä oli. Joo, no okei, mä tiesin mitä siinä oli, mutta niin kuin, katoin ne kaikki liket ja kommentit ja muut. Siellä oli yksi kommentti tunnin sisään, ja se oli vika. Ja siinä oli 13 näyttökartaa. Niinku, jos joku tietää, että miksi ei näkynyt, niinku, miksi ei ollut niin paljon näyttökartoja tai jotain, niin... Niinku, tunnissa mulla tulee yleensä jotain niinku yli 40. Joo, haittakaa kakka, mä näytän vain teille 13. Joo, nyt semmoista. Semmosta tällä kertaa ja tuota... Se oli yksi like, yksi kommentti ja tällä. Ei siinä kauheasti mitään ollut. Mä etin tällä hetkellä itselleni tällaista lelua nimeltä Enchanting Pullo. Miks toi spämmii ton chattiin tolleen? Lopeta. Mut on hyvin häiritsevä. Ja pois. Ei me saada höyhä, niin me pystytään kohta tehdä arroita. Tuolpäin. Siis jatkaa vaan, se ei tehnyt mitään muuta kuin spämmii tota. Missä on ihmisiä? Tulkaa tänne. Minä otan teiltä turpaa ihan mielelläni. Enchanting pullo. Nice. Nyt voidaan mennä sinne enchanting laivalle ja katsoa, että jos sieltä löytyisi jotain kivaa. Tai me voitais mennä midiin, koska musta tuntuu, että midis tulee paljon aikaisemmin pelaajia. Joten, no tavallaan mä en halua, että mä backstabataan, mutta kyllä mä nyt haluan jotain aktiivista tälle videolle. Ja siellä on ihminen. Kukkuluuruu. Charmes. Minne tää ihminen meni? Siinä. Miten mä sain sen tapettua? Se oli oikeesti joku timantti, fulli timantti miekali, jossa oli kaikissa prot 5000 ja sharpness 10 miljoonaa ja silloin herra jumala timanttimiekka. Ais. Tapetaan se. Mulla on kurkku kipeä. Mä tein silti videon, koska jolo. Please fight me boy. Mä olin fightissa äsken, sä et. Joten sulle ei mitään hävittävää, paitsi toisen timanttimiekka, jonka mä mieluusti ottanut. Joten voisiko ystävällisesti tulla fightaamaan minua? Viha mun koiraa, koska se hyppii koko ajan eteen ja sitten, kun sä lyöt sitä, sit sille, en muuten lyö sitä. Vaikka sä löit mua, niin mä en lyö sitä. Joten, haista vittu. Silleen on vähän häiritsevä tää koirakiltti, mutta muuten tää on tosi hyvä. Et nyt bovaa mua kuolleeksi, please. Stop it. Get some help. Tällä hetkellä täällä on timanttimekka. I tried so hard and I got so far. Pysy täällä. Mä
Ota tää timanttinen. Pyyhältää vaan ohi. Pystyy vaan. Hei, white tea candy for to win. No, candy is bad. I don't like candy. I don't mean the YouTuber, because I don't know if there's a YouTuber named Candy. But bye! Terve, me voitettiin toi juoksukisa. Ja me mennään muuten nyt enchantta. Hehehe. Mitä kaikkea kivaa me muuten saatiin sille tukkililta? Tollasta ja tollasta ja... Hei, Bobby. Nice. Tällä kertaa ei sattunut flinttiä matkaan, mutta hei, meillä on arrovetkin jo. Nice. Että toimialamito. Tuolla ei näytä olevan pelaaja. Ei. Kyllä hyvä. Hei. Ei kyllä hyvä. Hei. Ja lähinnä on 96 blokki tonne päin. Ja se ei näy vielä, joten kaikki oli. Eli meillä on aika enchanttaa tästä tää timanttimiekka. Sharpness ja poveri. Sitten mennään. 99 blokkia tänne päin. Beast. Ei mä haluu mieluummin tappaa tämän kukaan täällä. Te se tota White He Candy. Nyt yli pistelee toisiaan tuo. Hei toi White He Candy pääs ylös. Tavallaan. Otti muuten vähän turpaansa. Vaikka vain yhden iskun, mut silti. Mitä se sano? Ei mitään. Okei. Okay. Kyllä mä pistelen toisiaan tuo. Mä en edes mene sinne. Koska mä tiedän, että siitä ei mitään hyötyä. Hei! White He Candy tappoi Technosisterin. Tapelkaa, tapelkaa, tapelkaa. Mennään ylös. Ei yhtään targetti. Tulkaa tänne. Minä yritin niin kovasti, mutta en pääsin niin lähelle. Ei ku mitä. Pistellään se. Missä toinen jatkaa? Tossa ei ollut mitään järkeä, dude. Älä nyt tuu tänne. Au. Se meni läheltä. Mä oon kuollut. Mä oon muuten niin kuollut. What? What? Herra Jumala! Pääsikö mä ylös täältä? Wow! Wow! What the fuck? Mitä? Mitä? Mitä ihmettä mä pääsin ylös sieltä? Näiks te? Wow! Yes. Mulla on mahdollisuus vielä. En tarkoittanut yhtään muuta sitä YT-kändi. Ei teillä todisteita. Mä voisin boostaa. Niinku... Mä en tiedä, kun tää ei nyt tapa tota YT-kändiä. Vaikka se on niinku pahempi vihollinen tässä. Terve. Mennään tappeleen.
XD. Tää on sinänsä vähän epäröi luku. Hei, what? Mä oon edelleen elossa! Miten mä oon elossa? Miten mä olen elossa? Tapelka, tapelka, tapelka. Yes! Oh my god, miten mä oon elossa? Miten mä olen elossa? How am I alive? Vitsi, tää on ollut intensiivinen peli. Niinku paljon juoksemista ja tällaista. Niinku mun osalta. Hei, come on! Candy, tappele! Miks molemmilla on barbaareja? Tää on häpärillu. Emme kyllä menetä mitään barbaareja mun mielestä ihan huonekitti. No niin, tapella. Ei tapellakaan, mä en halua. Onnea tolle. Röimällä. Koira. Koira! Yes! Yes! GG! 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 Oh my god! Tää oli ihan pirun intensiivinen peli. GG! Well played! Yes! Tää oli tällainen video tällä kertaa. Toivottavasti tykkäsitte. Tää oli oikeesti tosi intensiivinen. Mä tykkäsin. Toivottavasti tekin. Ei mulla muuta. Me saatiin vaan 4 tappoa 0-asestia, mutta päästiin ykköseksi ja voitettiin. Ei mulla muuta. Seuraava videosta se olisi kuitenkin vaan. Ciao!